Ja terve, terve YouTube, se on herra Vesinokka-eläin täällä taas, terve. Jatketaan Republic Commandoa siitä, mihinkä jäätiin. Pahoittelen, viimeisessä oli, huomasin vasta sitten tupessa jotenkin, että oli ihan hirveä kaiku, mitä mä en editointisoftassa huomannut. Mistä olen hirveän pahoillani, se oli aika hirveätä katsottavaa, kuunneltavaa, mietin jopa, että pitäisikö nauhoittaa kokonaan alusta. No niin. Mutta koska pelaaminenkin on niin hirvettä katsottavaa, niin en sitten mietin, että en viitsi nähdä vaivaa. No, meillä ei ole muuta omia. Vaikka ystävällinen tuli on aina ystävällistä. Niin ei... Anteeksi. Vielä vähän toi flunssa, olin jopa ihan kunnon kuumeessakin. Niin vaivaa. Mut jatketaan Republic Commandoa. Siinä hyvä puoli tarvii sanoa vielä viime osasta, että kävi itselle, että huomasin, että se oli niin hirveitä shiseja, niin upgradasin vähän softia. Vähän upgradasin softia ja tota niin... Nyt pitäisi saada tätä äänenlaatuakin jollain tavalla silleen niin kuin siirrettävälle tasolle, että se ei ollut ihan parhausta äskösellään. Jatketaan tosiaan, parannetaan tosta tiimiä, jotka vois... Oho! Mistäs se tuli? Vois itekseen opetella ton parantamisen, niin... Jaha, sehän meneekin heti kun sanoin. Niin päästään jatkaan sitten peliä. Oho! Sori kun on kestänyt näiden videoiden kanssa. Silloin kun piti nauhoitella, niin nousi sitten kiva... Semmonen... 39 asteen kuume, mikä mulla oli, ja sitä sitten viikon verran tässä pudettiin. Mikä ei ollut kyllä yhtään kivaa. No. Ja sitten sen verran vielä pitää... No, kato. Melee tappaa, aina hauskoja. Missä ne muut jätkät on tuolla? Niin sen verran pitää sanoa positiivista myös siitä sitten, että katselin tota... No niin, checkpoint. Lehtola oli tehnyt semmosen, kiitoksia sinne, videon ja sai mut tajuaan, että eihän mun tarvi... Mä voin tehdä vähän omalla tavalla ja... Ei mun tarvi tehdä niitä joka viikko, vaikka... Oliskin kiva saada uutta matskua. Niin mä tajusin, että oho, se tulee... Naattia ihan naamaan saakka. Tajusin, että... Oho, voidaan ruveta latailemaankin sitten välillä, kun käydään siellä suojissa. Kuole, paska! No joo, nyt kestää. Oho, helppi, kritikaalissa. Niin, tajusin sitä, että eihän mun tarvitse tehdä niin kuin muut tekee näitä videoita. Mä voin tehdä vähän niin kuin mä itse haluan. Ja... No niin, sieltä tulee taas rakettia. Tehdäänpäs silleen, kun... Sinne joku. Miten tuo kestää tänään noin paljon? Herra Jumala, mikä luotisyöppä se oikein mahtaa olla. No ja parannellaanpa sit seessäkin. No, vähän on napit taas hakusessa, kun et ollut vähän aikaa. Jatketaan tosiaan Star Warsia. Ihan yksi lemppari franchiseni ikinä tai oli. Kunnes sitten tulivat episodi 1, 2 ja 3, koska oikeastihan niitä on vaan se. Onneksi on toi turretti tuolla antamassa tulitukea. Ja se tulee lisää. Osaiskohan se... Tehdäänpäs silleen, että palataanpas vähän tonne päin. Begin snipe maneuver, Delta. Tehdäänpäs näin, tulepas takaisin sieltä. Saadaan se tohon tykille, niin että menee vähän helpommin toi. Noni. Kiva. Niin, ihan lemppari franchiseni, vaikka olenkin sitä mieltä, että niitä ei enempää olekaan kuin ne kolme ekaa. Eli New Hope.
Hopea Imperiumin vastaiskuja. Tai siis New Hopehan on vasta lisänimi sille. Sehän ei alunperin ollut New Hope, vaan se oli pelkkä Star Wars. Ei vittu, näitä on täällä miljoona. Tosta. Noin. Toinen vielä. Ja nyt montako pääosumaa on oikeutta? Liian monta ne. Tipahtias. Ja tosiaan, niin kuin joku taisi kysyäkin, niin 360-sellä pelailen, vaikka onkin alkuperäinen Xboxin peli, niin en jaksanut ruveta sitä säätämään tuohon nauhoittimeen kiinni, kun pääsen tälläkin pelailemaan. Ja tämä siihen toimii ihan tarpeeksi hyvin. Siellä on vielä yksi. Otapa se rehjä. Ai. Suora. Moi, hei, olen teidän ryhmän komentaja, tykkään ampua teitä selkään. Klassikkoja. No niin, tippua sieltä. Sitten voidaankin vaihtaa itse asiassa tohon jo. Ei, mene sinne turrettiin. No, sniperi. Ui perkele, täällähän on tää miljoonia. Sait sä sen turret ja sait, hyvä. Niin tää oli näitä kohtia, missä missä pitää käydä tällä ovella, että se lopettaa noitten spavnaamisen. Kun se spavnaa niitä silleen, just mistä puhuin aikaisemmin, niin loputtomasti, kunnes käy tietyn thresholdin ylittäjä, se taisi olla tossa, ja nyt sitten mennään vähän taaksepäin, niin siellä turretissa vielä on. Hyvä. Ja se tippuu. No. Mitenkäs mä nyt sekoilen näiden aseitten kanssa? Tää ei ihan tunnu nyt niin naturaalilta, mitä se tuntui silloin aikoinaansa, että, tai siis luontevalta, noi kontrollit. No, mennään silti. No niin, droidit. Päästäkää meidät eteenpäin. Andy Armor on droidis. Mistäs toi nyt aukee sitten? Niin se pitää, hetkinen. Oot sä nyt siellä vielä se yksi kaveri? Let's move on. No niin, sinne se ei se yksi, sen takia ovi ei aukea. Klassikkoja. Joo, niin tosiaan myöskin päivittelin vähän softia ja nyt sain sitä äänenlaatua vähän paremmaksi. Ja päätin myös lopettaa tavallaan semmoisen ressaamisen, että mun pitää tehdä näitä. Ja sen takia aina ihan kaikki pelailut ei hetkittäin tuntunut niin kivalta, mitä hemmettiä. Se näyttää tonne sitä markkeria. Mennään katsoa, mitä siellä on. Tuntunut niin mukavalta te pelailujen tekeminen ja se, että niin. No otas se. Noin. An anti-armor attachment. This should come in handy against all these droids. Noin. Nyt mulla on vei. This is nice, boss. Very nice piece of ordnance here. Debris blocking our path here, boss. We need to detonate the rocks to get through. And I'm not just saying that because I love to blow stuff up. Yes, you are. Niin, saatiin granaati heiti. Ehkä nyt mulla on kaikki perusaseet. Kiikarikivääri. Perusrynkky. Granaati heiti ja pistooli. Siihen joku. Ja checkpointti. Which is nice. Pois sieltä. Ja noi, sesam auken. Nyt saadaan niitä. Jaha. Raskaampia kavereitakin sit pois alta. Superdroidit. Noi, rupee lähtemään. Ai että mä tykkään, kun vähän raskaampaa kalustoa välillä. Ainoa vaan, että sieltä näkyy äsken.
taitaa olla semmoinen niinku... Mitä voisi sanoa, vähän niinku bossin tyngäskin. No. We need to set up an anti-armor position now. There. That looks like a good spot. Mikä? Missä? Set up there, Delta. No niin, siitä saa. Jonkinnäköistä. Toi ei ole kiva, toi punainen skanniseppo. Ja sit vetään ihme missile launchereita koko ajan päälle. Ota siitä vähän naattia. Iloisesti. Niin, sehän meni mukavasti tällä kertaa. Sitten, jaha, checkpointtia. Kylläpä se antaa taas koko ajan. Käykääpä se pojat hiilaamassa, niin mennään sitten eteenpäin. Eteenpäin mummo hangessa. Ottakaa te pois sieltä. Ja sitten hiilakkaapas. Onko se vaan toi yksi noista kavereista, minkä tekoäly pitää itsestänsä sen verran huolta, että se tajuaa käydä hiilimässä? En muista. Ja no niin. Tää päästään taas eteenpäin. Vähän ärsyttävää hidastaa toi oma ryhmä silleen. Aha. Delta squad, this is gunship wing Delta 4-2. We're closing in on your position now. Stand back from the entryway. You're late to the party, pilot. You should be happy I got here at all. It's a nightmare out there. We've got a visual on the target area. Initiating firing run now. You boys are gonna want to stand back. Joo. Sieltä tulee. Shield destroyed. Thanks for the assist, 4-2. Glad to be of service, Delta. Now get into that core ship and secure those launch codes. So much for boarding this thing undetected. I thought this was a covert op. Oho. Niinpä, meille ei ole ihan niin tehokas. Hyvä, kun toi muistut noista punaisista pisteistä, koska esimerkiksi näilläkin toi punainen chest beast on nyt. Kylläpä sen tekoäly on aggressiivinen. Tekeekö se mitään muuta kuin seuraa? Vielä kun hokisi, että STARS! Ei sentään. Itse asiassa katselinkin tuossa juuri tuon Resident Evil-elokuvan, ja ai että, just tän, onko se nyt Apokalypse se kakkonen, ai että, kun oli kyllä kuumaa kuraa kirjaimellisesti. Eiku niin, nyt mennäänkin. No. Kuumaa kuraa oli kyllä sekin pätkä. Ei voi muuta sanoa. Give us some sniping, commando. Selviäkään. Katsotaan. Jännätään. Shield lähti jo kerran korjautua. No. Nyt hiilataan sitten tosta odotetaan ja... No on tässä mitään juoksunut. Ei kai ollut. Ihana toi. Että noissa on. Oho. Nehän tuli päälle. Ihana, että toi helttipäkit, mikä tässä on nää sydämit, niin tota, on sille infinite useillä, että sä voit niistä vetää itses aina ihan täyteen, mikä... Onks tällä siellä jono? On. (Tos)
että sun ei tarvi miettiä sitä, että no, rupeaa paistaa aurinko tuolta verhon välistä silmään. Sun ei tarvi miettiä sitä, että... Nyt tulee se semmoinen pelin yksi ärsyttävämpiä anteeksi, kohtia, missä jakaudutaan tämä ryhmä eri osiin, niin saa mennäkin yksistään, missä näkyy hyvin toi ärsyttävä puoli, että panokset on koko ajan niin kuin lopussa, tai siis silleen tiukilla, mikä sitten häiritsee. Tai ei häiritse, mutta hankaloittaa peliä kummasti, kun sillä pistoilla yritetään battletroidia tiputtaa, mikä Infinite spawnaa siellä. Sellainen kohta muistan, että täällä ei ollut infinite spawnia missään kohdassa, mutta täällä tuli, mitenköhän tähän nyt menikään, käynnistykös noi kaikki vai yksi kerralla, en muista. No toi käynnistuu ainakin. No, perkele, ihan sama. Aivan sama. Kolme. Ne meni kerrasta. Kätevä. Tää onkin vähän tehokkaampi, mitä mä luulin. No, perkuleen aurinko kohtaa silmää aina välillä. Joutuu vähän kääntää semmoseen hankalempaan asentoon, mutta ei se mitään. Toivottavasti myös tällä kertaa toi ohjaimen naputus ei tuu siihen, mikä ei varmaan oikeasti ketään muuta kuin itseäni silleen... Vittu. Noni, just näin. Ketään... Just about reached my target. No droid so far. Ketään muita kuin itseäni sille ei oikeastaan vituttanut, mutta vitutti kuitenkin. Onko täällä selän takanakin joku? Ei ole kivaa ja tuo aurinko ei auta yhtään. Battletroidit on vitun kovia. Liian kovia. Please nerf. Joo, nähdään ehkä kohta eka kuolema, koska mulla ei ole oikeastaan enää... Eikö ei ole mulla tää? Ainoa vaan, että tää alue ei oo ihan paras tälle vehkeelle. No scope! Tää oli just jotain tämmöstä, mä muistelinkin. Sun ei tarvi siis muistaakseni tappaa noista vaan yksi siitä räkistä, että sä pääset läpi, niin päätit sitten tappaa ne kaikki ja käyttää siihen kaikki sun panokset, että sä pääset nyt... Oho, jes. Ei vittu. Niin. Täällä siis ampuminen on just siinä mielessä vittumaisen vaarallista, että sä... Et... Jos toi sun sniperin panos menee läpi, niin sä... Käynnistät sieltä toisen mörön. Minkä takia saa nyt sitten katsoa tulilinjaa? Ei siellä ole takana ketään
Myös osumakohat täytyy mainita erikseen tälle pelille. Vitun siistiä, että sä voit ampua noilta droidilta oikeesti ton käden pois. Mikä oli tän aikaisiin peleihin mun mielestä aika harvinaista. En aika muista, että olis kauheasti tapahtunut. Ja siitä sitten tuleekin. Ei tullut blaster clippiä. Joo, ei tullut perkele. Joo. Vittu, kun pelottaa. No ei pelota, mutta jännittää ärsyttävästi. Elkää tulko enempää, sitten pitää. Ja checkpointti, eli sitten tulee kohta jotain. Granaatteja antoi 5. Ja tuolla plasteripanoksia. Jännetäänpä. Hiilataan ja katsotaan päästäänkö tonne. Tuolla on joku mitä pitää haksata. Ammutaanko mä jostain kun mä menen siihen. Ammutaan. Squad, our presence is no longer a secret. Keep alert. Two here. I think I breached the coolant intake valve. Jaha. No, wait. It's an exhaust port. Perkele. Ei saatana. Ei oo kyllä, ei oo taas yhtään kivaa täällä kuule. Vitun lentävät. Vitun aurinko. Kuka? Mitä? Siellä joku defense droidikin vielä. No onneksi muistetaan tää. Käydään hiilaamassa. Mut siellä katossa on siis joku kanssa, mikä rupesi ampumaan yhtäkkiä. Huhhuh. Tässähän tulee ihan jännät paikat. Kato. Olenkohan jonkin asteen kriittinen osuma vai tai sitten joku tietty, että ainoa kohta mihin sitä voi asua, kun ei ole sillä ole aaniskaa siinä. No. Mikä toi? Ainakin sitä voi ampua. No hui. Helpottaa vähän tuokin elämää taas. Sit kun rupeaa tulee osumaan, noin. Päätään vähäksi aikaa pois. Mennään uudestaan. En jaksa leikkiä tommosen kanssa. Noin ja boksista sanoo. Veikko. Sit käydään laittaa heltit täyteen ja mennään eteenpäin. Tykkään myös tässä pelissä kovasti siitä, että sä voit hirveän paljon jättää porukkaa tappamatta ja mennä sillä vanhalla. Jos joku on pelannut Doomia vaikeammalla tasolla, missä se spavnaa sulle koko ajan vastustajia lisää myöskin, niin siinähän sä vaan juokset eteenpäin ja ammut. Sekin tuli joskus silloin pikkutyttönä, kun vielä pystyi pelaamaan. Nykyään ei alkaa huomaan toi, että ikä on siis yli 30, että ei nää refleksit tahdo pysyä ihan kaikkien pelien mukana. Just yksi päivä yritin pelata Super Mario Worldia, minkä siis aikoinaan on hakannut silleen silmät kiinni ja auki läpi. Niin, sitten tuntui yllättävän vaikealla, että 3/4 linnoissa alkoi olemaan vähän haastetta silleen, että vaikka sitäkään ei ole kuin ihan olisiko 5 vuotta, kun mä sen viimeksi pelannut läpi? Pystyykö noille tekemään? Ei. Pahin oli tästä kohdasta nyt ohittaa sen verran, mä muistan kun noin. Perkele. Noin isot battletroidit sai pois. Nyt on enää näitä. Tää tuntui naurettava helpota. Mut joo, ärsyttävän pieni lipas, ärsyttävän vähän panoksia. Vähän niinku kaikissa aseissa. Tosin siinä on kyllä se hyvä puoli, että se pakottaa sut käyttää muitakin, ja kun pelissä on. Oho.
teoriassa vaan 3 asetta plus sitten vaihtuvat. All right, squad. Secondary objectives complete. Rendezvous on sub-level 1157. You got it, boss. Mitä on siis muutamia? Onkohan tää joku 6-7 mitä vaihtuvia aseita? No, niin tosta se meni kyky. Mut nyt tulee harmittava vähän käytettyä. Joo, mutta eiköhän tässä ollut sitten, kun päästiin, saatiin tosta checkpointtikin, niin tällä kertaa tehdään niin, että... Joo, tehdään sille, että laitetaan tää tällä kertaa tästä, kun päästään jännään Battletroid-rivistöön, että kiva, kiitos ja moi moi!